Moikka! Tervetuloa Taaperomenot Tampereella virtuaalitapahtumaan. Mun nimi on tosiaan Amanda Atwood ja mä olen tämän tapahtuman tuottaja. Ja toivottavasti te siellä osallistujat pääsette inspiroitumaan uusista tekemisistä taaperoille viikoittain, saamaan vähän inspiraatiota sekä menovinkkejä tosiaan sinne arkeen. Ja itse olen 2 lapsen äiti ja tarvitsen itsekin tällaisia kaikkia vinkkejä, joten päätin sitten tehdä tämmöisen tapahtuman kyseisestä aiheesta ja auttaa myös muita löytämään erilaisia tekemisiä Tampereelta. Eli miten viikko voisi startata paremmin kuin perhekerholla? Nyt hei te siellä osallistujat, voitte kommentoida tuohon alas kommenttikenttään, että missä kaikkiallakin perhekerhoissa te ootte käynyt. Eli tosiaan käydään läpi maanantain muutamia perhekerhovaihtoehtoja, mitkä on todella mukavia, voin lämpimästi suositella. Ja niissä tosiaan Taapero yleensä tykkää uusista leluista ja uusista tuttavuuksista ja näkökulmista siellä, jolloin sitten tämä vanhempi saa vähän rentoututtua siellä perhekahvilasta ja saa myös tutustua uusiin ihmisiin ja juoda ehkä jopa kahvinsa rauhassa siellä samaan aikaan, kun Taapero leikkii uusilla leluilla ja tutustuu ympäristöön. Eli tässä tosiaan käydään vähän läpi näitä maanantai-perhekerhoja. Eli on tollanen kuin mansikkapaikka, se on Taapero-kahvila, se on tosiaan maanantaisin toimii siellä 10-13. Sitten on Huusholli, avoin perhekerho, Linnanmaan perhekerho ja Henneri. Eli mä kokosin teille nyt vähän eri puolilta Tamperetta nämä perhekerhot maanantaisin. Ja pistä hei saman tien kommenttia, ootko käynyt jossain näissä kerhoista? Ja voit muutamalla lauseella tai sanalla kertoa, että mitä tykkäsit. Mä oon itse käynyt tuossa Hennerissä ja mansikkapaikassa ja voin niitä todellakin suositella kaikille. Ne on todella mukavia paikkoja. Seuraavaksi mennään tiistai-tohinoille. Eli mitä kaikkea me löydetään tiistaisin Tampereelta? Tässä on nyt hei 3 eri vaihtoehtoa tekemistä taaperoille Tampereella. Eli ensimmäisenä on musaperhekerho Pispalan kirkolla. Siellä tosiaan musisoidaan yhdessä. Sieltä saatte vähän rytmiä, arkea, uusia äänimaailmoita, mistä yleensä kyllä taaperot tykkää erittäin paljon. Sitten seuraavaksi on kirjastojen kerhot ja satutunnit. Eli jos on vähän rauhallisempi Taapero ja rauhallisempi päivä muutenkin, ei halua niin paljon menoa ja meininkiä, niin noi kirjastojen kerhot on kyllä tosi hyviä. Myös kirjastosta löytyy erilaisia kirjoja, joita sitten siellä paikan päällä voi lukea, ja myös yleensä siellä on semmoinen pieni lelunurkkaus, joka sitten viihdyttää myös jonkin verran Taaperoa. Ja näitä kirjastoja, missä näitä satutunteja esimerkiksi järjestetään, on toi Pääkirjasto Metso, Hervannan kirjasto ja Tesoman kirjasto. Ja mun on pitänyt käydä itse tuolla monesti, mutta en ole vielä päässyt satutunneille. Mä koen, että meillä on sen verran aktiiviset lapset, että pitää vähän ehkä vielä odottaa, että pysyisi satutunneilla mukana. Mutta kommentoikaa taas, ootteko käynyt kirjastojen kerhoissa ja mitä tykkäsitte? Laittakaa ihmeessä kommenttia, niin mä vastailen niihin hei saman tien. Ja seuraavaksi on kiipeilytunti. Eli ootteko ikinä ajatellut, että myös Taaperon kanssa voitte mennä kiipeilemään? Tämä on semmoista lihaksille hyvää aktiviteettia. Myös teille hyvää aktiviteettia. Taapero varmasti tykkäisi, kun pääsee siellä semmoisia erilaisia reittejä, lapsille suunnitteluja reittejä kiipeilemään. Ja tähän tosiaan kokosin tuon Lialahden kiipeilykeskuksen. Siellä on tosiaan semmoinen lastenpuoli. Ja sitten hei toiseksi, mitä nyt tässä ei lue, mutta tonne Nekaloon on auennut täysin uusi, itse asiassa tänään on avajaiset, eli 27. päivä, kun tätä äänitän, niin tänään on tosiaan avajaiset siellä, joten sinne kannattaa tosiaan sinne uuteen Nekalan kiipeilykeskukseen käydä tutustumassa, koska mä oon kuullut,
kuullut ainakin, että siellä on valtava, tai ainakin Taaperoilla mukavan kokoinen lastenpuoli. Niin se on ainakin semmoinen, mitä itse en ehkä muuten ilman tuttujen vinkkejä osaisi lähteä edes kokeilemaan. Mutta kertokaa taas, että oletteko käynyt näissäkin. Tosi mielellään otan myös itse erilaisia vinkkejä vastaan. Ja seuraavaksi mennään keskiviikkoihin. Mitäs meillä on keskiviikkona? Riemukeskiviikot. Eli keskiviikkoisin Tampereelta löytyy esimerkiksi Rulla, Leos Leikkimaa ja Planetaario ja Akvaario. Mitä ootte mieltä? Onko näistä jokin sellainen, missä voisitte käydä joka viikko? Eli voisitteko järjestää yhtenä päivänä sellaisen päivän, kun käytte ihan joka viikko rutiininomaisesti näissä paikoissa? Ja mikä näistä olisi semmoinen teille sopivin? Kommentoikaa taas alas. Mä oon kokenut, että toi Rulla on aivan todella hieno paikka purkaa energiaa ja tutustua uuteen ympäristöön. Siellä on taidepuoli, missä voi tosiaan maalata, tehdä piirustuksia ja vesiväreillä myös tehdä. Sitten siellä on vaihtuva tällainen museon tapainen huone lapsille tehty, missä on kaikkia erilaisia järjestelmiä ja museon näyttelyitä taaperoikäisille varsinkin, niin se on ihan älyttömän kiva. Ja myös Rullan henkilökunta voin suositella todella paljon, he on todella mukavia. Myös usein Rullasta löytyy mukavia vanhempia, joiden kanssa voi rupatella samaan aikaan, kun lapset leikkii. Rullaa suosittelen keskiviikkoisin erinomaiseksi vaihtoehdoksi sen takia, että se on silloin todella pitkään auki, eli 12:00–6:00. Ja seuraavaksi meillä on Leos Leikkimaa. Leos Leikkimaan mä valitsin tähän keskiviikkoihin sen takia, että yleensä ja aika monesti itse asiassa Leos Leikkimaalla on ollut tosi paljon alennuksia keskiviikkoisin, sellaisia, että alle 2-vuotias pääsee ilmaiseksi. Ja ne on yleensä tämmöisiä kampanja-aikoja, yleensä 6 kuukautta tai muutama kuukauden, joten kannattaa niitä ehdottomasti katsoa alle 2-vuotiaille. Että ne on ihan älyttömän mukavia, kun tulee tollaisia kampanjoita. Mutta eritoten niitä on ollut keskiviikkoisin, joten sen takia otin Leos Leikkimaan tähän esimerkiksi keskiviikkoisin. Seuraavaksi meillä on myös tämmöinen vähän erityinen ja erikoinen vaihtoehto, mistä lapset rakastaa. Eli planetaario ja akvaario. Mikä olisi parempaa kuin mystinen planetaario ja akvaario, missä on erilaisia kaloja? Eli Särkänniemessä on tällainen lapsille suunnattu planetaario sekä akvaario, ja kannattaa todellakin käydä siellä tutustumassa ja samalla vaikka kiivetä sinne näkötorniin. Se on varmasti unohtumaton kokemus myös Taaperolle. Seuraavana meillä löytyy touhutorstait, ja tämä onkin mun henkilökohtainen suosikki, torstaipäivät. Eli meillä on Tredun perhekahvila. Tälle mulla on niin iso suositus. Ootteko kukaan käynyt täällä? Kommentoikaa alas. Mä haluan kuulla, mitä te olette itse mieltä. Tämä Tredun perhekahvila on aivan mieletön paikka, mikä on tehty juuri taaperoikäisille suunnattu. Siellä on paljon värimaailmoita, liukumäkeä, todella mukava henkilökunta, jotka on näitä varhaiskasvatuksen opiskelijoita, jotka sitten tykkää leikkiä lasten kanssa, ja vanhempi saa sitten myös pienen lepohetken siellä. Siellä on todella mukavat opiskelijat, jotka leipoo myös paikan päällä tuoretta suolasta ja pakeeta. Se on ihan älyttömän kiva paikka, jossa mä oon itse tutustunut myös tosi moniin ihaniin uusiin tuttavuuksiin. Seuraavana löytyy torstain inspiraatiosta Ylöjärven seurakunnan kerho, ja tähän mulla on myös iso suositus. Se toki on vähän kauempana Pirkanmaalla, et ei ole ihan Tampereen keskustasta löydy, mutta tämä Ylöjärven seurakunnan kerho on todella iso tila. Siellä on valtavasti kaikkea, minitrampoliini, pikkuliukumäki, keittiöpuoli, taidepuoli, ihan valtavasti tilaa juosta, touhuta, leikkiä autoilla. Se on todella hyvä lapsille purkaa energiaa.
Tästä, mistä mä tykkään eniten, on se, että siellä on myös lounas. Hinta on 4,50, eli ihan super edullinen. Ja tämä on tosiaan buffet, eli saa ottaa niin paljon ruokaa siitä kun haluaa. Niin tästä mä oon tykännyt itse, että pystyy taaperon kanssa leikkiä, sit saa siihen lounaan päälle, ja sitten yleensä monet lähtee sit sieltä suoraan päiväunille. Niin se on mukava tällainen touhutorstain aloitus. Sitten meillä on vielä perhetupa Hermina, mitä on todella paljon kehuttu. Eli tämä on Hervannassa tämmöinen kodinomainen tupa, johon pääsee tosiaan taaperoikäiset varsinkin. Tietysti vauvat on myös tervetulleita. Ja tämä on todella lämminhenkinen kohtaamispaikka lapsiperheille, jossa on myös ollut todella mukavaa porukkaa. Yhdestä tekemistä, ruoan laittamista ja leipomista on siellä ollut. Ja oletteko käyneet jossakin näistä? Ja laittakaahan vielä myös näistä kommenttia tonne alas, että mitä ootte tykännyt näistä. Mä hirveästi tykkään tämmöisistä suosituksista ja ihanaa, että vanhemmat pystyy jakaa omia vinkkejä myös ja ideoitansa. Haluan kuulla teidän mielipiteet asioihin, näihin tapahtumiin, jos olette käyneet. Ja vielä palataan tuohon edelliseen. Olisiko näistä joku ollut semmoinen, mikä jäi nyt kiinnostamaan eniten? Missä haluaisitte nyt käydä, jos ette ole jo käyneet? Sitten meillä on perjantain uintiperjantait. Eli oletteko käyneet Taaperon kanssa uimassa? Todennäköisesti kyllä, mutta jos ette, niin mulla on tähän todella hyvät suositukset. Eli perjantait on aivan mainioita päiviä purkaa energiaa sporttisesti. Tähän on todella hyviä vaihtoehtoja. Ikaalinen, Nokian uimahalli sekä Ylöjärven uimahalli. Eli ne tarjoaa lämpimimmät ja mukavimmat olosuhteet pienelle väelle uimiseen Pirkanmaalta. Yleensä näissä on 32-34 asteista vettä, eli ihan älyttömän ihanaa lapsille. Eihän ne halua sieltä lähteä pois ollenkaan. Oletteko käynyt jostain näistä uimahalleista ja missä näistä olette pitänyt eniten? Mä olen käynyt pelkästään Ylöjärven uimahallissa, mutta olen kuullut, että Ikaalisessa ja Nokiassa on myös aivan huikeat paikat. Viikonlopun aktiviteetti on yleensä vaihtelevaa ohjelmaa. Ehkä myös vanhemmilla on enemmän sitten vapaata, ellei ole mitään työjuttuja sitten ollut viikolla. Mutta viikonloppuisin tosiaan on paljon kaikkia erilaisia vaihtoehtoja myös viettää sitä aikaa ihan siellä kotona. Eli kotona, jos lapset kaipaavat lepoa hektisen viikon jälkeen, niin semmoista pientä, mutta mukavaa aktiivista tekemistä taaperolle voisi olla yhdessä leipominen, pipareita, keksejä, antaa vaikka oman kulhon, mihin saa sitten sekoittaa ne omat ainekset ja laittaa jonkun liinan alle, tekee vaikka lattialla, niin pientä sotkuhan siitä tulee, mutta ei se haittaa, se ainakin säästää sun vähän aikaa ja lapsi oppii ja tykkää varmasti paljon. Sen jälkeen kylpemistä, saunomista, kotitöiden tekemistä. Taaperothan rakastaa yhdessä tekemistä, astianpesukoneen tyhjentämistä, pyykinpesukoneen täyttöä, vaatteiden laittelemista väreihin, ihan älyttömän hyviä pieniä ideoita, joissa lapsi oppii myös samalla esimerkiksi väreistä. Nyt hei, on kysymysten aika, eli esitä mulle kysymys ihan vapaasti. Mä odotan hetken tässä kysymyksiä ja sen jälkeen vastailen myös niihin. Ja kun tämä tulee tosiaan tallenteena nyt, niin vastailen kysymyksiin heti tonne kommenttikenttään. Eli en tässä puhuen, vaan kommenttikentässä. Eli muistakaa myös katsoa kommenttikenttää samalla. Ja pidetään vuorovaikutus avoimena ja tosiaan tyhmiä kysymyksiä ei ole. Seuraavaksi mulla on täällä 3 viimeistä kysymystä, joihin haluaisin vielä vastaukset. Eli tapahtumahan on paras silloin, kun se on mahdollisimman vuorovaikutteinen, niin haluan tätä myös korostaa täällä sen takia, että
että saadaan sellaista hyvää keskustelua aikaiseksi. Eli mulla olisi täällä vielä 3 kysymystä. Näköjään siellä on numerot mennyt vähän sekaisin, mutta ei anneta sen häiritä. Eli kommenttikenttää vapaamuotoisesti hei voit vielä kirjoittaa. Eli saitko uutta tietoa Taaperoinnan aktiviteeteista? Ja mitä digitapahtumassa olisi voinut parantaa? Viimeinen kysymys on, että saitko riittävästi menovinkkejä vai olisiko ollut kiva saada vielä enemmän? Ja mistä olisit halunnut kuulla ehkä enemmän? Ja semmoinen kysymys vielä tuli mieleen, että oliko joku semmoinen paikka, jota voisit itse suositella lämpimästi, mitä tässä nyt ei ehditty tai ei ollut syystä tai toisesta kirjoitettu ylös. Niin kommentoi sekin alas, niin muut saa myös tietää tästä. Hei, kiitos kaikille, joka ikiselle, joka tuli paikan päälle katsomaan ja nähdään Taaperoiden menossa. Ihan mahtava, kiitos tästä digitapahtumasta ja toivottavasti tosiaan, niin kuin mainitsinkin jo, nähdään Taaperoiden menoissa.